Pomppii kuitenkin noihin maaliin, Mika Kohonen ensimmäisenä kulmassa. Pitää pallo, Riitesso maali edessä ja Riitesso pistää rystysuu paisuna pallo verkkoon. 3.40 pelattu ja HP johtaa ottelua maaliin 1-0. Syöttäjänä kukas muu kuin Mika Kohonen ja maalintekijänä Lasse Riitesso. Ykköskenttä Happeelta kentälle ja Riitesso, joka on tehnyt tappen ensimmäisenä. Riitesso vetää kaukaa, vetää tarkasti. Maski on Niko Yläsen edessä. Riitesso painaa pallon tuonne alanurkkaan ja tilanne 4-1. Ja näin tulee sitten uudemman kerran happee. Pietilä päätyy Kohonen ja Riitesso nautiskelee. Suomainen maali saa tyylikäs maali. Sieltä Mikko Kohonen tarjoaa Riitessolle hyvää maalin eteen. Ja mikä siitä on laittaessa. Kolmannen Lehto pistää eteenpäin. Mikko ja toisella puolella Riitesso. Neljäs maali tähän otteluun. Nyt osuu Lasse. Hieno ja asia. Kiva kun minä yrittää heittää meille palloa. Ei kuitenkaan saa ihan tulemaan tänne asti. Mikko Alanko tuota palloa. Ja Riitesso jaksaa laukoa, mikäpä ettei jaksa. Ja Riitesso pääsee sitten kokeilemaan ja pistää pallon verkkoon. Ottelu 5 maali Riitessolle ja se on 10-4 maalia. 5-1 tässä kohtaa Lasselle ja kyllä maittaa. Kyllä maittaa maalintekijälle tämmönen homma, että on hienoa, että pystyy olemaan mukana joukkueen upeassa voitossa, joka nyt nousemaan. Kohonen ja Riitesso painaa jälleen maalin eteen. Mika ei nyt taitaa tulla sitten jälleen maali. Kyllä, 6-1 on siinä. Ja Riitesso kyllä maistuu. Ja nyt siinä muuten eletään niitä hetkiä, että pistääkö Riitesso sitten maaliennätyksen uusiin lukuihin. Onko se nyt sitten 6 maalia tuo ennätys, minkä jakaa Sami Nyman, ja onko Markus Mikko Helanen vai kuka, eikö Turunenko se on? Se oikein meidän Lasse luuraa. Lasse on neljön keskellä veto paikalla ja siihen tulee paikka ja pallo maaliin! Lasse Riitesso! Liiga-ennätys tulee siinä yhdessä ottelussa 7 maalia. Kyllä maistuu Lasselle Riitesso kädet pystyssä ja sieltä sitä tullaan ja siinä oli komea maali vielä kaiken lisäksi. Pallon käy hakemassa Mikko Kohonen. Ja juuri, näin on peli jälleen käynnissä. Riitesso lähtee vetämään ja 8 maali tulee siinä. Hyvän näköinen veto jälleen Riitessuolta. Riitesso ei vedä tuolta sokkona eikä pelkästään selkä ydinvaistolla, vaan kattoo ja laukoo. 8 maali tulee siinä ja ottanut 15 maali. Joo, täällä. Näin peli käyntiin. Riitesso pallo, Riitesso ja pistää! Vielä rystyllä! Maila ilmaan ei muuta, nyt passaa juhlia, ei muuta kuin revi vaan poika pelipaitasi. 19.55 on otteluun kolmat erää pelattu, kun Lasse Riitesso painaa 9. maalin tähän otteluun. Tuli uskomaton ottelu, kerta kaikkiaan.